Tuo oli aika tiukka. Vauhti vaan hidastuu. Koko muu talo on epäily, että noinkohan tuosta nyt pizzaa tulee. Viime vuodesta ei olla opittu mitään, koska tää mun paluulentoyhteys on juuri se sama, mikä viime vuonnakin oli. Aikaisin aamulla tuli iso joukko testaajia testaamaan sitten koko taloa. Ylämäkitreeni siinä missä muutkin. Ensin pakkaa reppuun tarvittava. Hyvä alkuverryttely ja aloita mäkivedot. Tavoitteena kiihtyvä sarja. Pidä ensimmäinen riittävän hallittuna. Palautuksen aikana hölkkää alas. Kiihdytä vauhtia, säilytä rentous. Viimeinen veto, tee sitä nopein. Yhteenvetona kuormittunut kroppa, laktaatti 10, täysi fyysinen palautuminen 3-5 päivää, henkinen palautuminen 12 tuntia. Kyky jatkaa leiri loppuun ilman ylikuormitusta, säilytetty. Tervetuloa vlogiin. Täällä korkean paikan leiri jatkuu Etelä-Afrikassa ja itsellä sattui just tänään olemaan sen verran väsyneempi päivä, että tuli tekemään loppulenkin tähän meidän niin sanotulle montturinkille. Eli täällä on tämmönen krikettikenttä ja montturinkki on joko tätä krikettikenttää kiertäen tai sitten tätä krikettikentän ympärillä menevää korttelia kiertäen, niin siitä saa semmosen tosi niinku hyvän tasaisen ringin vaan, mitä pystyy sitten kiertämään sen lenkin välttäen noi kaikki ylämäet, mitä tuossa meidän normi lenkkireitillä sitten tulee. Huomenna meillä on aikainen aamu. Treeni Ermeloon lähdetään 7.30 ajamaan sinne. On tärkeä päivä. Iso päivä. Se on yksi päivä muiden joukossa. No näin se on. Täällä junior tressaa ihan hirveästi yhtä perkeleen vetoreeniä. Niin. On siis 6 kuukautta vielä aikaa kisoi. Jep. Onneksi tässä itse on jo niin kokenut, ettei yhtään stressaa sitä, miten huomenna menee treeni. Ermeloon saavuttiin, mutta nyt joutuu kyllä kartturi ottamaan ällän tästä, että kovaa itsevarmuutta kahdesti kun on käyty, niin kyllä sen muistaa ne mutkat, mutta Se on ensi kerralla sitten Joonas takapenkillä ja joku juniori sitten tuohon karttoihin päivään. Joo, ei se auta muu. Onneksi Topi kompensoi vähän vauhilla, mutta Varmuudella, ei vauhdilla, varmuudella. Niin. Viime vuonna tämä Afrikan leiri oli tosi onnistunut, niin muutenkin lähdettiin rakentamaan tätä nyt tämän vuoden ohjelmaa vähän silleen, että oikeastaan otettiin vaan se viime vuoden leiriohjelma pohjaksi ja käytännössä lähdettiin tekemään ihan samaa. Ja alkuun mä vedän 8x200 lyhkäisellä 45 sekunnin palautuksella ja sitten kiitetään siihen 8 rytmiin. Ja viimeinen sinne on merkitty, että yksi vielä silleen, mikä on niinku aika lailla täysillä, että ei vaan pidä lähteä liikaa vertailemaan siihen viime vuoden treeniin, että pitää niinku aistia se oma fiilis, mikä tänään on sitten, että ei mene liian puristamiseksi tätä touhua. Ensimmäinen sarja tehty. Ihan hyvä fiilis. Vähän vaan toi happomittaus meni vähän, en tiedä miten, mutta jostain syystä mun mittari antoi erroriin heti kun mä laitoin liuskaa sisään, että nyt ei siitä ole ihan varmuutta, mitattiin tuolla ramin mittarilla nyt sitten. Mutta siis ihan semmonen ok fiilis. Yllättävän nopeasti tuli 8 täyteen. Nyt sitten kun on 2 minuutin palautus, niin se varmasti tuntuu varsinkin ekassa aika pitkältä, koska tossakin kun oli 45 sekkaa, niin siinäkin tulee niitä fiiliksiä silleen, että oho,
Tässä on vielä 15 sekkaa aikaa. Tässä on vielä vaikka kuinka paljon, mutta nyt on sitten 2 minuuttia, niin oikein luksuspalautus. Tuo oli aika tiukka. Tuli tämmönen kunnon nopeuskestävyyssarja nyt sitten tosta, kun se aina oli seuraava veto edellistä hitaampi. Viimeisessä tuntui just silleen, että vaikka vähän koitti lyödä, niin ei vauhti vaan hidastuu. Katsotaan, pystyykö tinttaamaan tosta vielä se viimeisen sitten täysille. Pole! Että nyt tulee vlogi. Niin, everyone on their best behavior now. Joo, treeni on tehty. Oikeastaan koko porukalta kyllä onnistunut setti, että pojilla oli erittäin hyvä näköistä tonnin meno vai mitä teitä olette mieltä? Se oli oikein hyvä. 105 mihin letka siinä paino menemään. Koira vedoi. Viime vuoteen verrattuna vähän harmi, että alkoi vähän niinku hidastumaan se mun vauhti siinä ja oli vähän huolestunut, että mitenhän tästä tää treenit paketoidaan, mutta toi viimeinen veto sitten 2.3.2, niin se oli semmonen kiva, että tuli silleen napakasti vielä, niin siitä jäi semmonen fiilis, että oli tää nyt ihan kyllä onnistunut treeni, että tästä nyt hyvä lähteä kotihalliin. Kyllä oli muuten Joonaksella sen verran vahvaa menoa lopussa, että on pelottava mies heti hallikaudella. Joo, kyllä näin. You made it to the vlog. Oh, I've actually seen them all. Oh, you have? Yeah. All of them? All of them. Really? True fan here. Koko muu talo on epäily, että noinkohan tosta nyt pizzaa tulee, mutta meillä tosiaan on tossa pihalla pizzauni, niin me oltiin Eemelin kanssa luottavaisia siinä, että kyllä me optimisteja. Se laitetaan nyt sitten illalla tässä kohomaan ja huomenna se on sitten valmiina, sitten saadaan iltapäivällä pizzat tehty. Sekoitetaan lusikalla. Ollaan siistiä. Ei, mieti sitä napolilaista mummoa. Sekoittaako se jollain lusikalla? Ei mikään ei estä meitä hakemasta vähän pirtelöitä. Tää on tämmönen aika perinteinen nyt eteläafrikkalainen sade. Ja Suomessa jos sataa näin kovaa, niin se on yleensä ehkä silleen 5 minuuttia. Nyt tää on satanut tästä jo varmaan puoli tuntia tälleen. Milkshake on saatava, niin silloin tänne. Nimenomaan. Ja tällä autossa on ihan mukavaa olla. Jätkät ei vaan osannut päättää, että mikä milkshake niille kelpaa. Meikällä on syönyt tätä 7 vuotta putkeen Oreota, mutta kun et halua maistaa joka ikinen kerta uutta milkshakea, sit joutuu aina juoksemaan tänne sateeseen. Semmosta tuli meidän taikinasta. Se on nyt siinä yö yli maannut. On hyvä sitko. Tää on ihan puheen. Me ollaan molemmat katsottu nyt 9 minuutin YouTube-tutoriaali tästä. Me ollaan nyt niinku talon koulutetuimmat tähän. Oho, tulee vähän tostakin savua. Pitääks tää niinku ihan... Tämmöskään katsoa, että tulee sieltä savua. Meillä tulee nyt siis juusto, tomaattikastike, sitten vähän pestoa, meillä on kinkkuu ja pepperoni. Semmonen. Siinä se nyt on. Epäilijöille terveisiä, että siinä se nyt on. Kaikille epäilijöille vaan terveisiä, että homma oli hallussa koko ajan. Joo, kyllä tänne yläkertaankin huomasin, että pojat tekee pizzaa, kun savu sinnekin.
Kyllä, meidän pitää kohta keksiä nimi tälle meidän pizzerialle. Niin, mieti. Pizzalaatikot vaan ja brändäyspuut. Niin, mä voin hoitaa sen tähän vlogiin mennessä. Tuote on timanttinen. Pohja on kyllä rapsakka. Tykkään. Sanoisin, että on kyllä onnistunut. Sillä mennään. Musta tuntuu, että tää oli jopa meidän pelastus, koska siellä on niitä reikiä. Niin nyt ne sillain Italian pizza with Finnish twist. It's shaped like the country of Finland. Kyllä se on Suomen muoto. On se. Itäraja on vähän palannut. No joo, kyllä se klinnakettu. Kisakausi lähestyy. Mikäpä sen parempi tapa saada nopeat jalat, kun vetää sääret puhtaaksi. Ja lähtee 5 sekuntia per kilometri pois. Se on saman tien. Se on jo 8 aika paljon se. On. Täältä alkaa hyvin näkymään näitä vanhoja arpia silleen, että mitä on tullut piikkareista tonne sääriin. Viime leiriin verrattuna meillä on kyllä aika hyvä upgrade nyt elintasossa ton meidän uuden talon ansiosta, koska viime vuonna me oltiin tosiaan aika lailla noitten sähkökatkosten armoilla, että aina kun meni sähköt, niin sitten ei pystynyt laittaa ruokaa, ei ollut valoja talossa ja näin. Ja viime vlogissa jo mä sanoinkin siitä, että meillä on kaasuhella, mikä auttaa siinä tosi paljon. Sen lisäksi meillä on vielä aurinkopaneelit katolla, mitkä pitää sitten valot päällä, vaikka sähköt katkeis, että me ollaan ton suhteen aika omavaraisia nyt oltu tältä leirillä, että välillä vain huomaa silleen, että oho, nyt on muuten sähköt poikki, että ei se silleen niin kuin meidän elämä oikeastaan vaikuta ollenkaan, kun taas viime leirillä se tuntui, että se aikataulutti sen koko meidän päivän, se, että miten meillä on sähköä saatavilla. Tää päivä lähtikin käyntiin doping-testeillä, että aikaisin aamulla tuli iso joukko testaajia testaamaan sitten koko talon. Ja pojilla oli suunnitelmissa lähteä aikaisin aamulla ajamaan Ermeloa kovaa treeniä varten, mutta se suunnitelma pikkusen venyi silleen, että ne ei päässyt lähtemään kyllä ihan niin aikaisin, koska tuossa testissä tosiaan kesti hetken aikaa. Mulla on tässä nyt tosiaan kotiin lähtö lähellä ja tänne leirille tullessa vielä oli suunnitelma semmonen, että mä kisaisin ensimmäisen kerran vasta 27. päivän Ranskassa, mutta tässä leiri aikana sitten kun vähän suunniteltiin hallikautta, niin tuli sitten pikku suunnitelman muutos, että lähdenkin kokeilemaan ensimmäistä kisaa jo 23. päivä Tampereella, että kun mä oon 22. päivä mä oon Suomessa, niin heti seuraava päivä on sitten kisapäivä Tampereella, että vähän mielenkiintoista nähdä, että kuinka se lähtee silleen kulkemaan, että nyt muuten kun tulee suoraan korkealta, niin vähän on se aina arvotus, että kuinka se kroppa toimii, mutta sitten varsinkin kun siinä on toi pitkä matkustus alla, niin katsotaan kuinka sitä ehtii palautumaan siihen, mutta mä kyllä uskon siihen, että ihan mahdollista on, että tulee kuitenkin hyvä kisa siinä, mutta katsotaan nyt kuinka siinä sitten käy. Sitä ollaan sitten paluumatkalla ja viime vuodesta ei olla opittu mitään, koska tää mun paluulentoyhteys on juuri se sama, mikä viime vuonnakin oli. Mä ajattelin, että ei nyt kahdesti putkeen voi olla yhtä huono tuuri, vaikkakin, niin kuin mä viime vuonnakin sanoin, niin viime vuosi ja sitä edellinen vuosi mulla on mennyt tää paluumatka piloille, niin se on nyt sitten, että 3. kerta toden sanoo.
Meni noin paluulennot ilman mitään ongelmia. Nyt on sitten tosiaan aika pistää kisakausi käyntiin, mutta tässä kohti oikein paljon kiitoksia Super Thanksista. Paina tykkäys, tilaa kanava, kippari kuittaa ja nähdään seuraavassa vlogissa, joka pistää tässä nyt käyntiin heti samoilla vauheilla, eli 2, 1. Kuten todettu, niin sehän on tärkeintä. Nyt se näyttää hyvältä. Joo, tää on hyvä kontentti ja kohan kontentti näyttää hyvältä. Tänne ollaan tullut konton takia.